minä tykkään muroista. Ja se on kieltämättä ei terveellisin mahdollinen aamupalavaihtoehto, mutta tämä ei ole simuloitu tilanne. Nyt on aamu. Minä aion syödä aamupalaa. Sen takia mä näytän paskalta ja mun ääni on maassa, mutta on aika testata uusia, tai itselleni uusia aamiaismuroja, nimittäin Fitness Ruby Chocolate, minkä te tiesittekin jo videon nimestä. Mä tykkään fitnessmuroista, mä en tykkää tästä brändäyksestä, missä se on fitness. Kaikki, missä on fitness, on minulla jotenkin semmoinen vaate, josta en tykkää. Tämä on limited edition, edizione limitata. En tiedä, millä markkinoille se on tehty. Joskin sitä tässä lukee suomeksi, että valmistettu luonnollisista ruubikaakaopavuista. Mä en tiedä, mitä on epäluonnolliset kaakaopavut. Ne on varmaan sellaisia, joista tulee jonkinlaisia alieneita. Petsiä, että alienitkin on luonnollisia. Yleensä tässä vaiheessa luen, mitä tämä sisältää, mutta koska on muropaketti, niin vielä tärkeämpää on, että mitä sanotaan takakannessa. Se on kiehtovampaa kuin mitä elokuvien takakannessa on. Täällä kehutaan, että tämä on 47% täysjyvää. Ja sitten uniikki suklaa. Tämä on pelkkää markkinointia teille tuotteille, jonka mä oon jo ostanut. Ei mitään hauskaa. Valmistettu ruubikaakaopavuista. Okei, mitä tämä sisältää? Varmaankin niitä ruubikaakaopapuja. Vehnää, riisiä, sokeria. Yllättävät sokeri on vasta kolmantena. Kauraa, kakaovoita, maitojauhetta, invertisokerisiirappia, ohrautetta, kalsiumkarbonaattia, kaakaomassaa, suolaa, glukoosisiirappia, melassia, emulgointiainetta, happamuuden säätöainetta, aromia ja havettumisen estoainetta ja rautaa. Ja sitten B3, B5, B6, B2 ja B9 vitamiineja. Asia selvä. Mutta suklaata muroissa. Mä tykkään enemmän ehkä semmoista kaakaomuroista, mutta mä en osta niitä, koska ne ei ole aamupala, ne on jälkiruoka. Joskin no tässäkin on suklaata, että siinä mielessä olen myös valmistanut itselleni annoksen jo aikaisemmin, koska mä olen sellainen, että mä tykkään siitä, että murot on lilluneet ja ne on sellaisia pehmeitä. Mä tiedän, melkein kaikki muut tykkää siitä, että murot on rapeita, mutta jos tämä on väärin, niin minä en halua olla oikeassa. Se mikä tässä on, niin murot kelluu, suklaa ei kellu, joten mä olen huomannut muissakin suklaamuroissa, joissa on tällaisia veistettyjä suklaapyöryleitä. No tässä onko minä kameraan tuollaisia, se täytyy huomioida syödessä, muuten lopuksi jää hirveä määrä suklaata, ellei sitten halua juuri sellaista. Mutta miltä se maistuu? Murot maistuvat moniviljamuroilta. Ja suklaa ei ole niin makeata kuin semmoinen tavallinen suklaa. Toi ruubi, mä en tiedä ihan tarkkaan mitä toi ruubikaakaopavut on. Enemmän siinä on kyse, suklaamaus on kyse siitä, miten se on prosessoitu, mutta se ei ole sillä tavalla makeata. Se on aika silleen pirteen makusta. Siinä on sellainen jännä, ei kirpeä, mutta sellainen niin kuin eloisa maku. Ihan jees. Normaalisti mä en syö karkkimuroja, etenkään aamuisin. Mutta se kun toi suklaa on tollaista, niin kuin, että siinä on semmoinen, ei pistävä, mutta sellainen pirtsakka maku. Älättää sanoakin noin, mutta mä en oikein osaa kuvailla sitä muuten. Niin
se ei tee niistä semmoista niin kuin karkkimurojen makusta, vaikka ne onkin karkkimuroja. Ihan jees. En ostaisi ehkä uudestaan, koska kuten sanottu, mä yleensä syön sellaisia aamiaismuroja. En edes syö aina muroja, mutta jos syön, niin kyllä mä pyrin sellaisia, jotka on oikeasti edes teeskentelee, että niissä on jotain muutakin kuin sokeria ja karkkia. Mutta siihen, mitä on, niin kyllä noi toimii paremmin kuin monet muut tuollaiset suklaamurot, missä on tuollaisia veistettyjä suklaahippuja. Just sen takia, että se ei ole niin kuin vaan makea, vaan siinä on muitakin sävyjä siinä ruubisuklaamurossa tai suklaahipussa. Edelleenkään en tiedä, mitä se tarkoittaa muuta kuin, että se on markkinointitermi ja että ne näyttää tuollaisilta vaaleanpunaisilta. Ja sehän sopii tähän selkeästi naisoletetuille suunnattuun brändäykseen, missä tehdään fitnessiä ja tuollainen iloinen hahmo tuossa levittelee käsiään ja muuta. Fitness on niin... Siis mulla ei mitään sitä vastaa, jos on liikunnallinen ja muuta, mutta fitness-brändäyksenä on vaan sieltä... Sanon minä.